I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. Tervetuloa uuden videopariin. Tulin nyt tänne Joonan tallipaikalle vaihtaa autoa, jätän oma auto tohon. Joona otti Chaseri tänään ajoa. Lähti viemään sitten leimalle ja parhaillaan on leimalla. Tää on duuniauto, mä vien tän töihin. Ja sitten Joona myöhemmin heittää sitten mun Chaserilla tänne ja mä lähden täältä sitten himaa. Katsotaan sitten tänään minkälaiselta toi Chaseri näyttää, kun Joona on saanut se korisarja sinne paikalleen. Sopivasti tulin just ennen Joonaa duuniin. Sieltä se tulee. Ja se ihan eri auto. Joonalla putkistomatkailu vielä tähän, niin tulee sitten vaihtumaan siihen. Tyrkeä hyvän näköinen kyllä. Korisari vielä maaliin. Moro, mitkä on fiilikset? Nyt on hyvä. Nyt on kesä alkanut. Heittäkäähän kommentti jalakenttään, että miltä näyttää. No niin, työpäivä taputeltu Toyota-miehen kyytiin. Heittää mut sit tonne omalle tallille ja mä saan sieltä akuan ja lähden sillä hiihtää kotiinpäin. Joo, eli mulle ei ole tuossa Chaserissa ollut sumuvalla umpioita koskaan. Ja nyt sitten toisen harrastajan kautta tilasin sumuvalot tähän. Eli sumuvalla umpiot molemmin puolin. Mä en just nyt niitä tuohon kiinni laita. Mulle ei polttimoitakaan vielä hommattu. Sovittelin ihan vaan tuohon, että miltä näyttää. Ja katsotaan vielä, että onks tarvetta vetää kevyt mietokalvo siihen päälle. Puskuriin sitten pitää tuonne sivulle tehdä yksi sellainen reikä, mistä tulee sitten ruuvi tuohon sumuvalaumpioon kiinni. Eli se tulee tuolta sisäpuolelta. Tossa on toi reikä, niin siihen tulee sitten ruuvi paikolle. Ja täällä puolella on sitten tommonen kynsi, millä se tarttuu tuonne puskurin taakse. Elikkä semmoset tuli sitten vihdoin sitten perille Chaserin suhteen. Mulla oli tänään suunnitelmissa tänään illalla mä vedän ton seinän niinku mustaksi. Samaten myös tää puoli, koska nyt mulla talli tyhjänä tässä ja toi on ollut ajatuksena jo viime vuonna, että se vedetään mustaksi, kun tohon asti tehtiin. Ja nyt kun on tää valaistus paljon parempi täällä tallipuolella, niin nyt olisi sitten hyvä toteuttaa se. Mä luulin, että mulla olisi jäänyt sitä maalia enemmän jäljellä, kun sitä olkkariseinää tehtiin, mutta sitä jäi sitten tosi vähän. Eli mun pitää käydä maalikaupoilla ennen kuin mä pääsen tätä maalaamaan täällä. Mut jään innolla odottelemaan sitten, että miltä se näyttää, kun noi seinät on sitten kokonaan vedetty mustaksi. Käyttöauto Alphard ja käyttöauto toi Aqua, ne on yleensä niin kuin ajossa eniten. Ja Alphardin suhteen mulla on ollut tossa muutamat osat, mitkä pitänyt vaihtaa, mutta mä en oo saanut aikaisiksi. Mä en niitä justiinsa nyt tätä vaiha, mutta voitais vähän katsoa, että mitä osia sinne pitäisi nyt vaihtaa tässä jossain vaiheessa etenkin kerkeä. Täällä on heti Febestin kallistuksen vakaajat tonne eteen, eli koiran luut. Se pitää vähän kolinaa tossa, kun tulee joku töyssy, niin täällä on molemmin puolin. Sitten tuolla Alphardin takakelkan puslissa nyt näyttyy olevan vähän repeämää, niin
uudet takakelkapuslat sitten tuli kans Febesti valmistamaan. Venttiilikopa tiiviste siellä vähän hikoilee. Siinä on uusi tiiviste, se pitää sinne uusia. Jarru palaa taakse. Mä nyt tsekkasin, että noi takapalat rupeaa olemaan vähän vaihtokunnossa pikkuhiljaa. Niin siinä on uudet palat taakse ja sitten samalla ajattelin, että vaihtaa sinne levyt kans. Elikkä jarrulevyt siinä. Siinä on sitten semmonen kevyt huolto. Öljyt totta kai sitten kans vielä. Ne on mulla toisessa tallissa ja suodattimet. Mut siinä ois. Joo. Nyt rupee olla kyllä keli kohillaan. Kaikki lumet on sulanut pihalta. Tramppa laitettiin pystyyn. Ei oo enää täällä niinku minkäännäköistä lumikasaa. Koko parkkialuetkin on käytössä. Chaserin suhteen se on menossa ensi viikolla, oliko se nyt torstaina, tuonne Hyvinkäälle. Pakoputkeen menee laitettavaksi. Downpipeista taaksepäin tulee kokonaan uusi putkisto sinne. Elikkä ammattilainen saa tehdä sen sitten ihan alusta loppuun sinne taakse asti. Taakse tulee vaimennin ja ajatuksena oli, että se tulisi sitten sotkan ulostulolla. Elikkä siitä tulisi sitten kaksi vierekkäin. Vähän puskurista ulospäin. Katsotaan sitten, kun sitä lähtee sitten toteuttamaan, että minkälainen se lopputulema sitten siinä on. Siinä onkin sitten semmonen viimeinen homma tällä kesällä, tommonen isoin hankinta, minkä mä oon ton autosuhteen halunnut ja sen mä käyn nyt toteuttamassa. Sitten ei oikeastaan nyt oo muuta kuin sitten vaan kovaa ajoa tuossa kesän aikana. Ja jotain pientä hifistelyä sitten tuossa pystyy. Ensi talvena sitten keskittyy siihen ulkopuoliseen luukkiin. Elikkä tulee ne levitykset, uudet vanteet, pitää hommata ja näin edespäin. Sitä katsotaan sitten talven aikana. Nyt kuun viimeinen päivä on MLV tuolla Lohjalla, eli about 3 päivän päästä. Ja sinne on saatus lähteä Chaserilla katsomaan meininkiä ja autoa ja ylipäätänsä tapahtumaa. On luvattu vähän sadetta, mutta ei anneta sen haitata. Joka tapauksessa sinne tulee mentyä. Me lähdetään sitten Vantaalta sitten JDM Uusimaan porukan kanssa letkassa sitten sinne päin. Ja kurkataan sitten, että minkälainen tapahtuma oikein on. Koitan ottaa jotain videoa sitten sieltäkin. Se olisi nyt uusi päivä. Perjantai-ilta lähdetään poikien kanssa vähän ajella. Tuli nyt tänne Keravan nesteelle. Joona tulee omalla chaserilla, Nuutti tulee omalla chaserilla ja kolmella chaserilla olisi tänään sitten ajatus vähän ajella yhdessä. Ja katsotaan mitä tän illan aikana. Me lähdetään kurkkaamaan, että mikä meininki tuolla Motonetilla on, niin siellä toi Wheel Speedersin joku miittinki. Pyöräytetään siellä ja katsotaan, että onko siellä minkäännäköistä meininkiä. Ja lähdetään todennäköisesti sitten tuonne Vantaalle ajelleen. No niin, sieltä tulee Nuutti. Joona tulee vähän jäljessä vielä. Autohan on itselleni jäätävän likainen ollut tuossa pari sadepäivää pihalla ja sitten pölyy ja kaikkea, mutta onneksi nyt pimeässä ei kyllä huomaa millään tasolla. Nuuttihan teippasi ihan itse tämän tämmöisellä harmaalla. Mä en tiedä, näkyykö tää aikaisemmin videolla ollenkaan, mutta oikee tyylikkään näkönen. Ai vitsi. Sitten vielä Joona Chaseri tohon. Sen verran tuli katsottua, että tuolta Motonetin pihalta tämä kyseinen miittinki homma lähti Porvoon suuntaan, niin ei mennäkään sitten tuohon, vaan lähdetään kans sitten kolmisteen kruisaille mutkapätkää sinne ja katsotaan, ehittäisikö siellä käymään. Mä en tosiaan tiedä, paljon siellä on autoa ja minkälaista kalustoa siellä on, mutta ihan mielenkiinnon vuosi voisi käydä kurkkaamassa. Sieltä se tulee. Nyt on hyvä kombo kasassa ja tällä kokoonpanolla lähdetään kruisailla. Niin kun auto tankattu, lähdetään nyt suuntaamaan Porvooseen päin. Nyt tultiin tänne Porvoosellille. Täällä oli ihan yllättävän paljon väkeä paikalla tällä hetkellä. Aika pitki poikin soluttautuneet tonne ympäri kenttää. Thank you.
pakoäänikisat meneillään. Jotain sellaista pientä täällä oli. Me lähdetään täältä jatkamaan Vantaalle päin. Nää lähtee täältä, tai on lähtenyt tonne Tuulirusuun, niin me ei lähdetä mukaan, niin me lähdetään Vantaalle. Tultiin nyt tänne Tuusulaa. Käytiin tässä aikaisemmin Rusalla pyörähtää ja täällä nyt Tuusulan parkkeksella. Jotkut vielä, jotka jaksaa olla hereillä. Joo, nää on perinteisesti täällä pelti auki aina. Joka puolelle pitää esitellä konehuonetta. Vähän remonttia aina. Taas ihan mukava käydä ajelemassa.